kokemuskausi oli ja millaista oppia otit siitä tulevaan tähän kauteen? No oli se aika monen kausi, että mahtui monenlaista tarinaa siihen 8 kuukauteen. Ja kyllähän se tappiohetki opettaa enemmän kuin voitohetki, niin kyllähän tässä sitten aika paljon viisaampia ollut. Minkälainen maku harjoitusotteluista jäi sieltä, ei hirveästi voittoja nyt kertynyt? No ei kertynyt, ei. Aika haasteellinen alku ollut meille, mutta tästä on kuitenkin hyvä lähteä sarjaan. Mikä on perinteinen tavoite alkavalla kaudella? No totta kai sen verran on hampaankolossa viime kaudesta, kyllä me playoffeihin nyt mennään. Joko nyt nähdään enemmän maaleja vai onko syöttö edelleen paras aseesi? No joo, toi Marko Tuomanen sanoi, että tällä kauden paukku oli 10, se on tavoite. Muistatko ulkoa, menisikö ensimmäisen kerran 10 rikki maaleissa Mestisurannassa? On se tainnut tuolla kutosolla päästy hyvin laittajuksi. Sillä lailla. No viime kaudeksi perit pelittojen kapteenin paikan Jani Keinäseltä. Tuliko Keinäseltä kauden aikana jotain vinkkejä sinulle? No ei kauden aikana, mutta ollaan nyt tässä saunailta vietetty aika paljon. Teetkö sitten kapteenin roolissa mahdollisesti jotain asioita toisin tällä kaudella kuin viime kaudella? No enemmän pitää laittaa itseensä likoon, että pyörin aika paljon sen lätäkön ulkopuolelle, että nyt pitää mennä sinne lätäköön ja roiskiin vähän. Sillä lailla. Olet tähän sarjaan melko kokenut pelaaja. Vieläkö Ville-Matti Koponen on kokeneemalla jäljellä kehittynyt jossain asioissa? Mitä nämä asiat mahdollisesti olisivat? No nyt on tullut tänä keväänä ekaa kertaa käyty kunnolla puntilla ja tehnyt vähän kyykkyä, niin heti on alkanut homma luistaa, että siinä on mennyt 10 vuotta tai just tähän kyykkyä edistää.